observeeremme ja... Mutta siis tässä tulee myöskin se, että et voisi olla, että olisi laskenut nämä kaikki ja sitten tulee se G6, joka kumoaa kaiken, mutta tällä kertaa ei ollut. Että siis näitähän, meillä on kaikilla varmaan näitä kokemuksia. Että, et, tuota. Se ratsu pelastuu viimein E8 sitten, jos tuo G3 ratsu. Voi sitä muuallekin mennä kuin G3 asuissa. Mutta sanotaan... Toi jatkuu vielä yllättäen 10 siirtoa eteenpäin. Mä en tiedä minkä takia, mutta siis niinku se piti toi puoli vihainen. Niin, en tiedä. Joo. Mutta se ajatteli, että se toi mun laudan ääressä. Joo. Et toi oli tommonen, eli meillä nyt tuli tässä, meillä oli yksi G5 peli ja yksi Fisu kuvio ja tota. Ai, tämä löytyy tietokannasta tämä mun hieno peli. Oli, ja siis mun täytyy sanoa, että mä en valinnut sitä sen takia, että sä olit siinä mukana. Vaan se, että se oli ensimmäisiä... Mä olen otettu, että mä olen noinkin hyvä. Joo. Se oli ja sitten, yhteistä, että mä hävinnyt. Niin mulla oli tässä niinku kaikkiaan 12 peliä, mutta mä tiesin totta kai, että me pystytään 3 tai 4 niinku kattoon. Mutta mä olin päättänyt, mitä mä... käyn, että se eka peli, se Shiro-peli oli, että siihen just ennen kahvia joku rysättiin nopeasti. Mutta tota, oli hieno esitys. Joo. Tämmöisiä pelejä, mutta tota, esimerkkinä voin sanoa, että jossain vaiheessa mä tajusin, että ei tota, sitä lähettikampiittia ei sitä pysty mitenkään esittämään. Tässä oli kaikki, oli, jos huomasitte, niin Ratsu F3 juttuja. Lyönti vastaanotettuja Ratsu F3. Joo, yleensä se ratsu F3. Niin, mutta et siellä on paljon mielenkiintoisia myöskin, mutta tota, tämä nyt, sinällään aika on, kello on 7:50, mutta tota, emme varmaan enää ehditä, ja tämä on ollut aikamoista paukutusta, että tota, minä kiitän. Tämä on kävi juhlaa. Niin, kyllä, ja, joo, ja voi vakuuttaa, että jos minun vastaan tuutte, niin kyllä mä pelaan kuin kukaan pitää. Sanotaan ehkä silleen, että jos 10 peräkkäistä häviöä tulee, sitten mä ehkä tulee jo vaan. Tämä nyt Fedorov, mikä tämä tyypin nimi on? Fedorov oli tässä valkeilla. Mikä se sen siirto oli siinä? Se, oliko se ratsu C3 vai? Tämä oli sitä, musta ottaa pelin pois, että valkea ei niin kuin saa mitään. Niin se oli Falkbergissa se. Näytä nyt meille vieläkin. Joo. Tiedetään, huomenna on Blixtiin. No niin, kyllä. Tietää valmistaa. Joo. Täytyy varmaan vähän ottaa teemat. Pelata huomenna sitä. Ja missä huomenna? Täällä. Keskiviikko varten. Kaikki tervetuloa Gambitin nopeassakin kisaan huomenna. Kuudelta alkaa. Joo. 5 kierrosta. 5 kierrosta, 10+5. Joo. Vitosen maksaa euron per kierros. Kyllä. Onko tässä ei mene niinkään lasi. Eli tää oli nyt se kuoletusvariantti, mitä nykyään modernisti niinku suurmestarit pelaa tätä. Joo, eli se Falkbergin kampiitti. Joo, Falkbergin, mut sitten lyödään tänne F4. No sitten otetaan toi sakki pois. Ja musta lähtee hakemaan tätä. Ja siis valkeilla oli niinku mahdollisuuksia, se voi rukurata. Olen siinä, mut sit C6 ja tää ei oo hyvä. Se voi sakata tuolta. Mut tässä on tavallaan, toi on yksi. Tämä on Nakamura varmaan kehittelemä. Raportti on pelannut tätä. Myöskin Parone on yrittänyt. Ainoa voittani tästä. Ja sitten tästä tuli tämä idea, mutta ei se suinkaan ole pakollinen tämä vaihto. Mutta muistan, kun Viljava kertoi siitä ekan kerran, niin mä sitten rupesin itsekin katsoa. Niin tota, mutta ei ole mikään pakko, mutta tota, syödä heti tai noin. Tämä oli se variantti, että kun musta syö toinen, niin saadaan tempo tuosta daamista, mutta menetytään lähetti paria. Mä joskus näin semmoisen, joka se sen Glasto, joka piti parhaan katsoille leivit lähettelyitä, katso C3. Semmoinen siitä kuin daami 5, mä toin ihan. Siinä kuitenkin musta pyrki pitämään tota F4, ja sitten siitä saa valkeen sitten tai kompensaatiota. Joo, se on monissa jutuissa. Tämä on 8, on vähän passiivinen. On, joo, se oli varmaan tossa se, mutta... Tuossa daami sakkaa, niin sitten kuningas F2. Joo, siis siinä tapauksessa. Siinä tulee, tapauksessa. Joo.
Ok, mutta varmaan tuli selväksi, että tota, paljon on niin kuin mietittävää, ja tota, mutta tuskin tulee kauhean tylsää, jos pelaa. Ja hauskaa haudassa. No sekin jo. Joo. Mutta kiitoksia. Hei, yksi asia, mä haluan muistuttaa, että nyt siis toi siis shakkilisenssejä siis saa, kaupat saa nyt niinku niitä, tota, pyydetään niitä, että pitkiä lisenssejä ostettaisiin sen takia, että shakkiliitto saa tämän rahapulansa korjattua. Että jos ette ole huomanneet, että semmoinen mahdollisuus on, että voi pitkän lisenssin ostaa, niin te tuette sitä, että tota, tämä arena pysyy meillä sen aikaa, että saadaan sitten takaisin valtion avun piiriin shakkiliitto. Että täällä on 5 ja 10 vuoden lisenssejä myynnissä. Pitäisikö tämä topi siirtää? Ja sitten myöskin voi lahjoittaa rahaa suoraan. Se on vähän tiedä. Jos tota, tuntuu siltä, että sakki on arvokas asia. Ja tänne esimerkiksi kun tullaan, niin tota, kannattaa niin kuin muistaa, että me joudutaan maksamaan tämä sakki-historiallinen seurakunta, jota nyt kerta vuokraa. Missä sitä on? Me ollaan täällä, niin että tota, laitatko jo pienen osan rahaa tuonne tuohon lippaaseen. Suojaamme sitä paperia. Nyt kun vielä lähetys on voimassa, niin kertokaa, missä kaikkialla pelataan kerhopelejä. Valtasaari, Käpylä, OSK. Käpylä pelaa. Anteeksi, mikä se on? Heinolan ikku. Lauttasaari on pelas. Lauttasaari pelas vissiin koko korona-ajan. Näitkö sä sieltä mitään? Kyllä, mutta puhelimesta ammattilaisesta. Kyllä, mä olin aika paljon. Paikallisissa on pelattu tämä eläkeläiset. Okei, okay, Kasamaren eläkeläiset ja varsinkin UKOT. Mukavasti Kasamaren. Tämä on tosi kova. Joo. Tämä on mielenkiintoista. Se oli aika hauska, että pääsin. Mä ajattelin, että se on vaan myöhäinen. Ei, kato, mä muistan sitä niin tarkkaan. Mä muistan sen, että mä muistan vielä missä kohtaa pelissä me pelattiinkin sitä. 94. Joo, se oli silloin, kato, kun